täältä Pixel 8 Helsinki 2021 -festivaalilta. Tänään meillä on vuorossa Mia Makelan luento Ihmiskatseen lyhyt oppimäärä. Kuten Laura jo kertokin, niin siis osin olen todellakin mediataiteilija ja keskittynyt tosiaan kuvaamaan ja pohtimaan muita kuin ihmisolentoja viimeiset, niin kuin hyvin intensiivisesti viimeiset 10 vuotta. Ja tosiaan muiden olentojen tutkimisessahan ei ole sillä tavalla mitään yllättävää, koska jo muinaiset luola-ihmiset ovat raapustelleet eläintekuvia luolan seinämiin. Eli vieläkään en ehkä tiedä, että miksi. Mutta jonkinlainen kiinnostus on aina ollut tietenkin jotain muutakin kuin meitä itseämme kohtaan. Tosiaan näissä teoksissa niin olen perehtynyt erilaisiin lajeihin, muun muassa vihreään makrolevään Itämeressä, eläintarhan, tai siis tuon Korkeasaaren eläinasukkaisiin, hunajamehiläiseen ja hiljuhanheen. Tällä hetkellä työn alla on mineraalit ja eräänpuun maanalainen elämä. Elikkä olen myös kulttuurihistorioitsija ja siinäkin sitten erikoistuin lajien väliseen historiaan. Ja henkilökohtaisesti uskon, että olisi aika suuri vallankumous kyetä muuttamaan ihmisten asenteita ja arvoja suhteessamme ei-inhimilliseen. Ja ilman tällaista jonkinlaista asennemuutosta, niin vaikea kuvitella esimerkiksi, että ilmastonmuutosta niin hidastetaan tai pysäytetään. Ja jollain tavalla haluaisin teoksellani ja tekemiselleni osallistua tähän keskusteluun ja tarjota tällaisen niin ympäristötiedon lisäksi myös ehkä ympäristötunnetta ja hetkiä erityisesti samastumiselle toisen lajin kokemuspiiriin. Ja siinä apuna mä käytän tieteellistä tutkimusta. Ja tänään mä nyt esittelen ajatuksiani tämän teeman ympäriltä ja teoksiani siinä samalla. Ja jollain tavalla keskityn niin ihmisen näkökykyyn, näkemiseen, toimin jonkinlaisena kuvan saattajana. Keskitytään tähän biologiseen katseeseen. Maapalloahan on kutsuttu siniseksi planeetaksi, eikä tosiaankaan ihmisillä. Se näyttää siniseltä avaruudesta otetussa kuvassa. Ja tosiaan tuo kuvahan on otettu ihmisen tekniikalla katsottavaksi ihmisen näköelimillä. Se on vaikea muistaa, että suurimmalle osalle olentokuntaa tämä planeetta näyttäytyy aika erivärisenä. Mutta ajatellaan tässä ihmisen silmään, mikä tuossa oli alussa pyörimässä. Silmään on linssi, jolla on mekaniikka. Ja kun ajatellaan tuota värinän valon havainnointia, niin peruskoulusta on jo tuttua, että siis meillä on tappisoluja ja sauvasoluja. Tapit reagoivat väreihin ja sauvasolut hämärässä näkemiseen, vähän niin kuin linssissäkin on. Ja meillä tosiaan on 3 tappisoluja, puna, viher ja siniherkkiä, ja näiden yhdistelmästä aivoissa muodostuu sitten kaikki muut värit. Eli meillä on tämmöinen RGB-3-värinäkö. Et tosiaan linnun näkö. Et siis linnullahan on 4 näköpigmenttiä, joten näkee enemmän värisevyä kuin ihminen. Ja yli 30 lintulajin on todettu näkevän myös ultraviolettia väriä. Tämä on niin kuin se erikoisuus, mitä me ei nähdä ja monet muut näkee. Eli jos me nähdään joku tylsän näköinen lintu, niin se on oikeasti aika mahtava ehkä linnun silmin. Et se on niin kuin, se voi loistaa ultraviolettiväreissä. Ja tosiaan linnut ei ole ainoita, joka näkee sitä, koska myös mehiläiset näkee. Eli tuossa suurin piirtein niin kuin toi värimaailman ero on aika selvä. Tosiaan, jos kysytään tästä meidän maailmasta, että miltä tämä väri näyttää linnulle, niin minun on vastattava, että et koskaan voisi tietää. Paitsi jos olet nainen, sinulla on paremmat mahdollisuudet, koska naiset näkevät väriä enemmän kuin miehet. Ainakin joidenkin tutkimusten mukaan. Mutta joka tapauksessa erään arvion mukaan naisista noin 2-3% näkee 4 värisignaalia, 4 tappisolua, eli on semmoinen tetrakromaattinen näkö niin kuin linnuilla, jolloin he saattavat nähdä jopa 100 miljoonaa eri väriä. Ja itse asiassa tämmöinen niin seuraavassa kuvassa näkyy tällaisen amerikkalaisen taiteilijan Antikon taideteos tästä samasta paikasta. Ja hänet julistettiin tetrakromaatiksi vuonna 2012. Eli hän oli aika sokissa siitä, kuinka vähän värejä muut ihmiset näkevät. Hän joutui kuitenkin opettelemaan tämän 4. tappisolonsa toimintaa, että se ei tullut automaattisesti käyttöön.
niin ylipäätään katso sekin muista, että eihän me tiedetä niin yhtään, että mitä se vierinen ihminen näkee värejä. Elikkä meillä saattaa olla piilevänä naisella neljäs tappisolu. Et sitähän voi tutkia ja ehkä varmistua siitä. Mutta toisaalta miehet voi lohduttautua sillä, että miehet näkee paremmin hämärässä niin enemmän noita savusoluja. Vuonna 2020, eli siitä tuntui olevan todella pitkä aika, mutta se oli viime vuosi, niin osallistuin ryhmänäyttelyyn Seinäjoen taidehallissa. Ja jokainen taiteilija tuossa näyttelyssä niin valitsi tai sai osakseen Helena Telkärannan Millaista on olla eläinkirjasta yhden luvun. Ja mun kohdalla tuli Kulttuuri ja oppiminen. Eli tuossa näkyy oikeastaan teosta, jossa tosiaan tutkin Kiljuhanhen kulttuurihistoriaa. Ja toi on Looking for Mr. Blue-nimisessä dokumentaarisessa animaatioinstallaatiossa. Yritin tosiaan kuvitella tämän Pohjoismaiden uhanalaisimman linnun näkökulmaa. Siis tässä ehkä nyt jälkikäteen miettien niin harjoitukin samalla tätä mahdollista neljättä tappisolua. Mutta ylipäätään hanhet on hirmu kiinnostavia, koska ensinnäkin he ovat maapallon vanhinta lintukuntaa. Ja näiden miljoonien vuosien jatkuneen historiansa aikana, siis jo ennen meitä, hanhet ovat siis nähneet jääkauden, vuorten kohoamisen, maanviljelysten ilmaantumisen ja ihmisen valtavan yhä enemmän tilan. Ja kaikki näiden muutoksen keskellä yrittää sitten pärjäillä. Ja tosiaan se, mikä on myös hanhissa kiinnostavaa, että ne oppii nämä muuttoreitit sukunsa vanhimmilta naarailta. Eli tämä tarkoittaa sitä, että nämä reitit opitaan kulttuurisesti, siksi mä nyt puhun tästä hanhen kulttuurihistoriasta. Ja tosiaan mä seurasin tämän pandemian kevään tätä Mr. Blue, joka on Norjassa syntynyt Fennoskandian kiljuhanhi, joka on siis valjastettu tällaisella GPS-GSM-pannalla. Ja tämän pannan avulla on pystytty paremmin määrittelemään, että mistä tämä hanhi liikkuu, kuten Siikajoella Oulun seudulla. Ja tosiaan mä haastattelin muun muassa Esa Hohtolaa Oulun yliopistossa, joka on erikoistunut lintunavigaatioon. Ja hän muun muassa paljasti mulle, että hanhet eivät yleensä lennä öisin. Mikä oli tosi kiinnostavaa, koska mä olin tosi ihastunut tähän lintujen tällaiseen tähtikompassiin, aurinkokompassiin, ja mä olin tehnyt animaatioita niistä. Sitten mä saankin tietää, että okei, että mistä kuuluu kenties, ei koskaan käytä siitä, jos hän ei lennä öisin. Niin mutta sitten oli mahtavaa, koska Mr. Blue itse paljasti GPS näkyi, että hän oli lentänyt Suomen yli yön yli. Saapui vappuaattona viime vuonna Siikajoelle, että hän niin oikeasti lensi öisin. Mistä Esa Hohtolakin ilmoitti heti, että hän näki sen. Että sitten mä saan pitää sen tähtikompassin. Mutta siis niin kuin silleen, että kyllähän saattaa käyttää sitä. Mutta tämä on aika mahtavaa, miten tämä lintu itse paljastaa. Just tällaisen visuaalisen materiaalin avulla, mitä me nykyään päästään, niin kuin satelliittikuvien ja GPS-pantojen ja muiden avulla, tuli aivan uutta tietoa. Ja samalla asenteet voi niin muuttua. Esimerkiksi tässä on mahtava juttu. Siis tämä, yritetään kuvitella, että linnut vaan niin menee niin robotit rataa pitkin. Mutta esimerkiksi tämä Mr. Blue, niin se lähti painelemaan niin ylös Puolaa kohti, tajusi, että oho, ei tainnutkaan ole hyvä idea, ja lähti takaisin. Ja aikamoinen matka se päästeli siis niin kuin hirveätä vauhtia, mutta satoja kilometriä. Joka tapauksessa tämä teos oli eräänlainen tämmöinen ekosentrinen meditaatio, jossa lensin hetken hanhen siivillä. Ja tuo GPS-panta oikeastaan vähän onkin semmoinen niin kuin tekninen versio sadun peukaloisesta Nils Holgerssonista, joka lensi villihanhien seurassa. Jos ajatellaan perinteistä luontodokumenttia, niin mulle tuli mieleen ensimmäisenä tämmöinen miehen syvä rintaääni, joka selostaa luontokuvauksen tapahtumia. Ja tämä ääni vaikuttaa tietävän ja selittävän, kuinka asiat todellisuudessa ovat, että on olemassa yksi todellisuus. Mutta toisaalta luonnossa täytyy tietenkin tapahtua jotain, jotta sitä kannattaa kuvata. Dokumenttiryhmällä ei ole yleensä aikaa tuhottomasti niin vaan istua odottelemassa, että jotain tapahtuu. Et jos ei se tapahdu, niin sitten se täytyy järjestää. Eli 2015 olin Korkeasaaren eläintarhassa residenssissä. Ja mulla oli mahtava tilaisuus haastatella ihmisiä, jotka työkseen tarkkailevat eläimiä. Ja esimerkiksi eläinkuratori Ville Vepseläinen kertoi just tämän kuuluisan eläindokumentaristin Attenboroughin ollen yhteydessä. Ja he halusivat, he kysyivät, olisiko mahdollista, että Korkeasaari järjestää semmoisen tilanteen, jossa ahma tappaa poron, koska he tarvitsevat sellaista kuvaa. No sitten Korkeasaari sanoi, että no ei onnistu. Ja sitten he ilmeisesti siirtyivät Venäjälle ja siellä ehkä onnistui. Jos semmoinen on ollut jossain dokkarissa, niin se oli sitten varmaan se tempaus. Mutta tosiaan kun pohtiin tätä luontodokumenttien ja yleensä sitä kuvaa, mikä meille annetaan.
eli miten, kuinka paljon ne on niin kuin lavastettu ja kuinka paljon niissä tämmöiset toistuvat klassiset narratiivit ja tarinallinen tiedeviestintä oikeastaan saattaa vääristää meidän kuvaamme muista lajeista. Et jos kuvauksena on tunti työaikaa, niin sitten se kiinnostava kohtaus on paras löytää aika nopeasti. Ja se on ehkä paras päättää etukäteen, mikä se kiinnostava kohtaus on. Ja varminta on kai sitten se vahvistaa sitä kuvaa, joka meillä jo on. Et siis se on semmoinen, että tietysti tässä on semmoinen klassikko, joku niin kuin takajakohtaus, missä joku pääsee hengestään, että se on aina semmoinen, mitä niin, vähän niin kuin semmoinen niin elokuvakendäkin niin tämmöinen jännitysmomentti, että sitä kaivataan aina. Mutta toisaalta nythän on tullut Slow TV 24 tuntia vuorokaudessa majakkaamera ja hirveän vaelluskamera ja sitten jos joku tämmöinen uusi tämmöinen liskon tapainen olen toki nyt päässyt kameraan. Et minusta nämä torjaa semmoista niin kuin hyvin rauhoittavaa vastapainoa tälle niin kuin narratiivin halulle. Ja minua ainakin henkilökohtaisesti rauhoittaa katsella sen majalan nukkumista siellä pesässä, että se hengittelee siellä niin kuin unessaan. Ja jotenkin siis mä tiedän, että se on olemassa jossain oikeasti. Että silloin ihan hyvin asiat sillä hetkellä siellä. Eli tosiaan 2016 aloin työstää gradua hunajamiheläisten tuonnista Suomeen 1800-luvulla kulttuurihistoriallisella laitoksella Turussa. Samaan aikaan mä liityin mehiläisvaltien ryhmään, vaikka pelkäsin siis kuollekseni pistiäisiä. Eli aloin niin dokumentoida hunajamiheläisen elämää Suomessa nykyään. Siitä sitten syntyi 3 vuoden kuluessa tällainen Mahdottoman kohtalon historia, dokumentaarinen videoinstallaatio, jossa mä tosiaan yritin niinku päästä jollain tavalla sisään tuohon mieläisen kokemuksen just sen niinku tieteellisen tutkimuksen perusteella, mitä mä olin löytänyt. Ja mä olin löytänyt kiinnostavia tutkimuksia, kiinnostavia ajatuksia, tiedon tiloja, jotka avarsivat mun käsitystäni hunajamehiläisestä. Siis tää on nyt hunajamehiläinen, siis tarhamehiläinen kyseessä. Eli mä löysin tämmöisiä ideoita siis, jotka saimme toivaltamaan, että eihän se mehiläinen olekaan mikään parvioin äly, eikä mehiläiskunangattari ja sätkynukke. Et siis ensimmäinen kuva. He nukkuvat pitäen toisiaan jaloista kiinni. Toinen kuva. He kutsuvat tovereitaan kotiin, jos heitä ei näy missään. Kolmas kuva. He näkevät unia. Neljäs kuva. He huudattavat vuu, kun he säikähtävät. Joka tapauksessa alkoi kiinnostaa hunajamiheläisen elämä yksilönä, arkipäivä ja elämäkerta, pituus on noin 6 viikkoa. Et jokaisella on oman kokemuksensa mukaan erilaisia työtehtäviä, jotka vaihtuvat siellä pesässä, ja jokaisella on omat lentoreittinsä, ja jokaisessa tuli omanlaatuisessa muotokoon, mitä mä yritin kehitellä just tuonne Chile siis Santiagon nykytaiteen museoon Chileen, jossa tämä sitten niin kuin avautui 2019. Mutta tosiaan myös etologit, kuten Nico Tinbergen ja David Lack ovat tulleet siihen tulokseen, että yksilön tunnistaminen on ensimmäinen vaihe eläinten näkökulman omaksumisessa ja muiden lajien eletyn tietoisuuden tutkimisessa. Että tämä ei pelkästään niin kuin taiteilijoiden niin kuin idea, vaan siis ihan niin kuin etologit ovat myös käyttäneet sitä ihan siis tämmöisenä tutkimusmetodina. Dokumentoin siis iPhoneilla 3 vuotta toimintaa ja sen lisäksi kiersin Eurooppaa kuvaten erilaisia mehiläiskulttuureja ja ymmärsin, että hyvänen aika, siis Euroopassa on ihan valtavasti eri maissa mehiläiskulttuuri tuon esimerkiksi Puolasta näitä mehiläispesiä, ihmisen muotoisia mehiläispesiä. Mä olin taideopiskelijana, niin tämän kirjan lukeminen oli mulle käänteentekevä, koska lyhykäisyydessään, siis se semmoinen niin kohuidea siinä oli just tämä, että oli tämä mieskatse. Et siitä sitten lähti myös monet feministit niin kuin ottamaan sen mieskatseen niin kuin tutkimuksen alaiseksi, ja siinähän niin kuin lyhykäisyydessään se idean ehkä voi selittää näin, että audiovisuaalisessa kulttuurissa naisen tehtävä on ollut mieskatseen kohteena ja samalla tarkastella itseään kohteena, ei toimijana. Ja siis siitähän just Berger kävi läpi sitä, kuinka tämä on kulttuurisesti opittu. Ja tietyllä tavalla tietyt kulttuuriset tekijät tarjoavat rakenteen, jossa kasvatetaan tietynlaiseksi. Mutta tosiaan tästä niin kuin lähti tämä niin kuin ihmiskatse, että tietyllä tavalla että me voidaan myös samalla tavalla pitää sitä ihmiskatsetta kulttuurisena kokemuksena. Kaikkea tätä miettiessäni sitten näitä hunajamieläisiä kuvatessa, niin mietin tosiaan sitä omaa narratiivieni. Että tämän 3 vuoden aikana nämä modernin mehiläishoidon, eli siis tämmöisen niin kuin latomapesä, tarhauksen käytännöt keskittyvät pääasiassa siis sen mehiläisen kontrollointiin. Että se ei vaan niin missään tapauksessa tekisi just niin kuin sitä huvittaa tehdä. Ja tosiaan pääasiassa on tämä hunajan tuotanto, joka siis tulee ihmisen käyttöön.
Et jollain tavalla mä koin sen aika ahdistavaksi, eikä ole ainoa. Ja tosiaan tuli sellainen tarve, että halusin jollain tavalla puolustaa hunajamehiläisen oikeuksia. Ja perinteisestä luontodokumentaarista poiketen en esittänyt kaikki tietävälle monologia, vaan avasin sitä keskustelua, jota kävin sisäisesti, jota kuulin siis mehiläistarhauksen parissa. Et siinä on monta eri ääntä. Ja mulla oli siinä semmoinen niin ihmettelijän ääni, joka oli mun ääni, niin sitten oli se, näin se nyt vaan on, ääni. Ja muitakin ääniä. Sitten oli se filosofin ääni, mutta onko se pakko olla näin? Ja tosiaan varmasti olette kaikki kuulleet näistä mehiläisen ongelmista, hunajamehiläisen ongelmista. Et siis niin kuin nämä torjunta-aineet, varroapunkki, colony collapse disorder, kaikki on varmasti kuulleet näistä ja kaikki ovat aika huolestuneita. Ja samoin kaikki on varmaan lukenut tämän Einsteinin lausahduksen, jos mehiläinen katoaa planeetalta, ihmisellä olisi vain 4 vuotta elinaikaa. Tosin sitä ei kukaan niin kuin varmasti Einstein on koskaan näin puhunut. Mutta joka tapauksessa ollaan huolissaan ja halutaan pelastaa mehiläiset tietenkin, koska rakastamme mehiläisiä. Aika harva sanoo, että ihan mehiläisiä. Tosin sen hunajamehiläisiä. Sen mun historiallisen tutkimuksen aika oli tosi mahtavaa huomata, että näin ei tosiaankaan ole ollut aina. Et silloin kun hunajamehiläinen on tuotu Suomeen, siis joka ei olisi tietyllä tavalla niin kuin kotoperäinen laji, niin oli ihmisiä, jotka eivät halunneet hunajamehiläistä Suomeen. Et pelättiin jopa, että se tulee tänne imemään kukat kuivin. Koska ei tiedetty pölytyksestä mitään. Eli tästä palataan siihen asiaan. Et se, mitä me tiedetään muuttaa meidän suhdettamisia lajiin, me ei tiedetä juuri mitään. Mikä laji oikeastaan haluaisi olla meidän rakkautemme kohteena? Et se on aina kurja kohtalo, jos saa ihmisen rakkauden niin niskansa. Eläintarha-asiantuntija David Hancock uskoo, että ihmisen rakkauden kohteena oleminen ei ole välttämättä jotain, jota mikään laji haluaa kokea. Että rakastamisen ja omistamisen välillä on vain hienoinen raja. Omistaa, kontrolloida ja hallita jotain kuin sinulle kuuluvaa omaisuutta. Se on kaikki hyvin hämmentävää hankalalla tavalla ja silti se voi olla hyvin, hyvin viettelevää. Tämä oli hänen sanomaansa. Siitä voi sitten kaikki osalla miettiä. Mutta tosiaan palatakseni vielä tähän hunajamehiläiseen, mikä siinä minua huolestuttaa, on se, että olemme ottaneet hallintaan lajin, joka on joidenkin tahojen mielestä planeettamme tärkein laji. Elikkä monet olennot ovat täysin tai osittain riippuvaisia mehiläisen hunajamehiläisen tai mehiläisen toiminnasta, siis pölyttäjien toiminnasta. Et nyt me niinku häiritään ja muokataan samalla lukemattomien ekosysteemien selviytymistä ja lajien evoluutiota myös. Siis hunajamehiläisen evoluutio, mä en tiedä mitä se nyt meidän hallussamme sitten enää on niinku itsessään. Siis kuka tietää mikä on ihmisen evoluutio, et mikä meidän evoluution tarinamme on, et loppuuko sekin nyt tähän niinku someen tai jotain. Jotain varmaan tapahtuu. Mutta tosiaan, jos hunajamehiläinen menettää niinku tietotavalla sen niinku tulevaisuutensa jollain tavalla, sen luonnollisuutensa, niin se ei välttämättä ole hyvä uutinen myöskään meille. Niin Brittien saarella vaikuttaa tällainen Natural Beekeeping Fund, ja haastattelin niinku siitä johtavaa Jonathan Powell. Ja hän sanoi, että olemme ottaneet hallinnan, mutta olemmeko älykkäämpiä? Musta se on hieno lause. Että mitäs jos tämän mehiläisen kehitys onkin tärkeämpää kuin meidän oma hunajan kulutustarpeemme tai joku monokulttuuripölytystarpeemme? Voidaanko tuossa teoksessa myös miettiä sitä, että voimmeko palata ajassa taaksepäin ja poistaa orjuuden, siis mehiläisen orjuttamisen ja geenimanipulaation, koska se manipulaatio on jo tapahtunut. Hunajamehiläinen muun muassa koko on pienentynyt, siis anteeksi suurentunut. Voimmeko dekolonisoida ja kumota sortavat olosuhteet, joissa voimme sanoa vain, että mehiläiset eivät ole juuri muuta kuin palvelijoitamme? Onko mahdollista haluta vähemmän, tarvita vähemmän kaikkea sitä, mitä oikeastaan voimme saada? Onko pakko saada kaikki? Onko pakko ottaa kaikki? Se on se kysymys. Yksi näistä mahdottoman kohtalon historian niin kuin osuudesta on kuvausmatka menneisyyteen, joka oli just tosiaan se kolohoito, suomeksi kolohoito, missä mehiläiset asuivat metsissä. Asumetsissä ja sitten sinne kiivettiin 2 kertaa vuodessa hakemaan sitten osa siitä hunajasta ja kaikkea. Ja ne sai edellä sille aika villinä vapaana. Et se oli aika, mihin ne niin sopeutui enemmän siihen mehiläisen elämään. Tosiaan mulla oli sitten sama, kun mä kuvailin sitä, niin samalla mä mietin sitä, että tämä on samalla myös niin mun visioni tulevaisuudesta. Just tämmöinen mehiläiskeskeinen tulevaisuus, missä meillä on mehiläisreservaatteja ja niitähän on itse asiassa tullutkin. Siis Freeman, amerikkalainen näyttelijä julkis, hän perusti
mehiläisreservaatin, jossa hänellä on oma puutarhuri, joka miettii sitä, mitä mehiläiset haluavat, mikä on todella kiinnostava lähtökohta, että tosiaan hän saa paljon julkisuutta sille. Mutta tosiaan tämä ei ole niinku ainoa, koska myös Puola ja Valko-Venäjä ovat nyt saaneet tämän kolohoidon Unescon ainutuman kulttuuriperinnön listalle. Tämä tuli siis viime vuoden lopussa. Näissä kulttuurihistorian opinnoissa Turun yliopistossa, joka on oikeastaan niin Suomen humanistisen eläintutkimuksen mekka, tutustui sitten syvemmin näihin niin posthumanistiseen teoriakenttään, uusmateriaalismiin, siis se jäi nyt tästä vähän veke, vaikka sen mainittiin alussa, mutta enemmän just tätä humanistista ja erityistä kriittistä eläintutkimusta. Ja mä aloin sitten niin näiden opintojen aikana pohtia, että millaisia työkaluja ja menetelmiä voisin käyttää kääntäkseni tätä ajattelua niin käytännöksi ja tekemiseksi taiteen avulla. Eli kuinka voisin niin kouluttaa ihmiskatsettani ja luoda uusia polkuja kenties neuroneille ja aivoissa. Tai sille, että ne tulisi uusia polkuja sinne, ettei ne aina olisi niitä samoja vanhoja polkuja. Ja nyt katsotaan se seuraava kuva, mitähän se tulee. Okei, se oli toi on tuossa edellisestä ja sitten ja vieläkin. Okei, nyt. Ja tosiaan, no mä olisin miettinyt, että ehkä voisin kehitellä tämmöisiä jonkinlaisia niin tutkimusretkiä, jotka niin tarjoaisivat tämmöisen kontekstin heittäytyä pois hetkeksi tästä humanismin ja arkiajattelun oravan pyörästä. Ja tosiaan 2016, tässä on kuvia siitä, niin järjestin ensimmäisen pikseliäkköfestivaalilla Helsingissä Mia-Maria Kujalan kanssa, joka näkyy tuolla alemmassa kuvassa, joka on siis kognitiotieteilijä, erikoistunut Helsingin yliopistossa koirien emotionaaliseen elämään. Ja heillä on niin kuin todella spesifiä tutkimusta, jota hän jako tälle meidän ryhmällemme. Mutta samoin me tehtiin tällaisia empatiaharjoituksia, koska festivaalin teema oli empatia, just tämmöinen niin kuin lajien välistä empatiapohdimme. Ensinnäkin piti vähän niin kuin lämmitellä meitä, että me saadaan edes niin kuin ihmisten välistä empatiaa niin kuin heräteltyä. Sellaisten toistemme tarkkailulla, myötätuntoisella tarkkailulla ja muilla tehtävillä. Kun me sitten mentiin tuonne hautausmaalle, siinä esimerkiksi linnut tulivat käsiimme. Mutta käytiin tietysti tosi Walt Disney-mäistä, mutta siis siellähän ne tulee muutenkin. Mutta silleen, niin kuin, että se oli niin kuin todella ihanaa. Jotenkin semmoinen tosi maagisia hetkiä saatiin siinä kuitenkin. Kuitenkin niin kuin laajenvälisyydestä. Ja mietittiin just sitä, niin kuin, tunteeksi eläimet meitä kohtaan empatiaa. Siis nisäkkäät edes. Ei ollut mitään syytä, mutta siis niin kuin, että millä sitä voisi tutkia ja lisätä. Mutta joo, 2007 johdin toisen tällaisen posthumanistisen laiteellisen tutkimusretken Magellanin salmille Chilen Patagoniassa. Se oli aika kriittinen kohtaamispaikka, koska sinnehän eurooppalaiset sit saapuvat aikoinaan kartoittamaan, kuvittamaan ja riistämään paikallisia luonnonresursseja. Ja paikathan nimettiin sitten eurooppalaisten mukaan, ja vaikka siis juteltiin tästä aiheesta tuolla, niin siis tätä salmiakin on yritetty nimetä uudelleen alkuperäiskansakielelle, mutta vaikuttaa olevan aika myöhäistä, että se ei vaan ottanut tulta. Mutta joka tapauksessa se oli aika kriittinen tila, koska minä tietysti eurooppalaisena olen sitten taas siellä vetämässä jotain retkikuntaa. Mutta tosiaan tällä kertaa yritettiin tosiaan katsoa tätä ympäristöä ilman sortumatta näihin vanhoihin itsekin virheisiin, eli lähdettiin luokittelua nimeämistä ja hyödyntämistä, siis hyötyajattelu ylipäätään. Että, ja sitten muisteltiin myös sitä, että maailman näkeminen tieteellisten luokitusten kokoelmana on enimmäkseen 1700-luvun mentaliteetin aikaansaamaa. Ja just näin linneistä lähtien, niin kuin, että aina kun yleensä nykyäänkin näkee jonkun eläimin tai lajin tai minkä tahansa, niin ensimmäisenä alkaa etsimään sitä nimeä. Sitten kun se on nimen löytänyt, päästöräkki, varis, tai siis, et sitten se vähän niin kuin jää siihen, että voisiko olla jotain muuta lähestymistapaa. Koska me kehitetään sitä, ellei meillä ole mahiksia, eli mä just yritin tarjota sitä mahista ja semmoista niin kuin kontekstia, jolla me voidaan niin kuin harjoittaa sitä kykyä yrittää nähdä jotenkin toisiin. Ja tosiaan Jane Bennett on yksi tämmöinen hyvin innostava filosofi, ja hän on puhunut paljon tästä elinvoimasta, että miten sitä voi löytää muissa kuin ihmisissä. Ja tämän helpottamiseksi käytin filosofi Adornon kolmea negatiivisen dialektian sääntöä. Eli kiinnitä huomiota aktanttien esteettiseen
estettisiin ominaisuuksiin, harjoittele omaa utopista mielikuvitusta ja tee hölmöys ylläty. Eli tavoitteena oli siis tämmöisen erottelun laittelun sijaan etsiä yhtäläisyyksiä, jollain tavalla yhtä yllättyä lumoutua kaikesta ympärillämme olevasta, vähän niin kuin lapset. Ja käyttää mielikuvitusta aistia tuntemaan ei-inhimillinen, ei miekään semmoista, no niin mikä se nimi nyt onkaan, mitä mä tiedän tästä lajista. Esimerkiksi jos katselemme maailmaa niin kuin tämmöisen niin kuin mineraalilinssin läpi, niin sitten me havaitaan, että ilman mineralisaatioprosessia ja luun muodostumista me emme kävelisi ja puhuisi. Että tästähän on kirjoittanut erinomaisesti historioitsijat, kuten Manuel de Landa ja geologi Vladimir Vernadsky, jolloin tämmöinen nasevasti sanonut, että olemme mineraaleja, jotka kulkevat ja puhuvat. Mutta tosiaan tämä edellä mainittu aktantti, niin sehän on Bruno Latourin Action Network Theory, tämmöinen aktanttiteoria, jossa kaikki olennot koetaan niin samanarvoisina toimijoina. Että emme voi tietää, mikä toisen toiminta on vaikuttanut siihen, miten itse toimii, kuten tuuli tai mikrobi. Et kuka nyt on sitten niinku tärkein, että miksi jotain tapahtuu. Et siis se on niinku niin valtava se vuorovaikutus kaikkien tekijöiden välillä. Tosiaan yksi tehtävä, mikä meillä oli just silleen, että mietitään suunnitella, niin tässä kuvassa vähän niin kuin yritetään suunnitella joku asia maailmaan, joka toimisi monille lajeille, ei vaan meille. Jos ajattelee, että no, mitä voisi tehdä, niin ehkä semmoinen ensimmäisenä semmoinen herääminen, että alkaa huomioida muitakin lajeja kuin omansa. Sitten semmoinen kiinnostuminen, että ahaa, okei. Ja sitten ehkä se kiinnostaminen johtaa huomioon ottamiseen. Että niin kuin vaikka kannattaa aloittaa ehkä naapureista, vaan itse mulla on eläinnaapureita, mulla on sepelkyyhky, orava, ja siinä on mieletön draama niin kuin siinä pihassa koko ajan, ja me kaikki siinä pihapiirissä olevat tiedetään, että esimerkiksi huhtikuussa sepelkyyhky palasi kotiin, siis omaan kotiinsa eli meidän pihaan, huomatakseen, että varispari oli vienyt hänen pesänsä. Hirveä draama, siis järkytys. Ja nyt varikset ajoi sen pois yhä uudestaan. Yhä se sepelkyyhky tulee siihen parinsa kanssa, niin kuin siihen pihaan, palaa siihen niin kuin varmaan suremaan sitä omaa kotia. Mä en tiedä, onko se löytänyt sitä enää uutta, mutta varikset ei päästä. Ja sitten se johtaa pikkuhiljaa suurempiin kuviin, kunnes alamme nähdä lajien välisiä symbioosia, yhteyksiä ja kumppanuusevoluutioita. Alamme muistaa, että emme pääse asimaamme yksin, että oman lajemme evoluution kannalta mehiläisen työ pölyttäisi ruokamme vuosituhansien miljoonien ajan itse asiassa on ylipäätään tehnyt mahdolliseksi nykyisen luomakunnan, siis nykyisen niin kuin, olemuksemme. Elikkä siis ilman tiettyä ravintoa, niin eihän meidän aivot olisi kehittynyt tällaiseksi. Eli tämmöinen ravitsemusantropologi kuin Alyssa Crittenden arvioi, että hunaja on tarjonnut aivoillemme tarvittavan yhdistelmän mineraaleja, vitamiineja, rasvoja ja proteiineja, mikä on ollut ruoansulutuksellemme helppoa ravintoa, ja että millaisia meistä olisi tullut ilman esimerkiksi meheläistä, ja millaisia meistä olisi tullut ilman sutta, josta tuli koira, mullisti metsästyksen tavat, tai hevosta, joka raahasi auroja ja vaunoja perässä, että pystyi liikkumaan nopeammin. Eli alamme niin kuin herätellä monilaisia haamoja historian havinasta, johon ne on häivytetty aikojen saatossa. Eli ehkä me voitaisiin niin kuin historiankirjoituksen kautta myös sitten kirjoittaa uudelleen tulevaisuutta. Kiitos.